Jännitteiseen osaan kohdistuva toimenpide. 6. Onko tämä jännitetyötä? Ei ole. Jännitteistä osaa kosketetaan siihen tarkoitetulla välineellä ja tarvittaessa käytetään jännitetyömenettelyä. Mutta tämä ei ole standardin tarkoittama jännitetyötä. Seuraavassa lisää esimerkkejä. Pohjakoskettimen vaihto. Riviliittimen jälkikiristys, kun liitin on sormisuojattu. Pistokanta releen vaihto ilman työkaluja. Pienjännitteellä tehtävä mittaus ja jännitteen koestus. Tilapäissuojan asentaminen. Kahvasulakkeen vaihtaminen jännitteisenä, kun siihen ei sisälly erityistä riskiä. Tämä tarkoittaa sitä, että varrokkeiden välilevyt ovat riittävän korkeat ja sulakkeet voidaan vaihtaa helposti, tasapaino säilyttäen. Asettelun muutos ja kuittaus.